No niin, iltaa myöhäistä. Justiin tuli leffakin tuossa loppu, toi Vihollinen porteilla elokuva loppu just kesti vähän yli 2 tuntia. Mä tuossa kattelin ja mulla on kuulokkeet päässä meinaan tuossa. Ja... ottakaa mä vielä tota... nappaan ne tosta. Tässä on vähän pimeetä, niin... näissä on kunnon johto näissä. Tää on hankalaa nyt tää homma, niin ottakaa nyt, kun mä saan tän homman tehtyä. Mistäs mä nyt sen teen? Missä sitä näin on perkele? Tossa. Noni, nyt mä sain. Kattokaa nyt, sain tänne nää valot. Valot nyt, kun mä oon laittanut nääkin tänne tällä hienosti. Hieno, riitti tää yksi johto tänne. Hienosti nää on riittänyt tänne nää. No niin, video katkesi tossa justiin, kun tota painoin vähän väärin sen, niin se lähti huonosti. Niin mun piti näistä sanoa, että nää on tänne laittanut hienosti nää valot tänne kaiteeseen. Niin tulee ihan näppärästi tänne. Tulee vähän semmonen joulunen fiilis noista. Ja... niin. Kattokaa, otan tästä, jos mä saan nopeasti tähän saamatasolampun, niin mä oon käyttänyt näitä kuulokkeita. Audioteknikin kuulokkeita näitä. 50 maksaa Teknik Megasinet. Erittäin loistavat, täytyy ostaa jatkossakin tämän tuotteita. Erittäin loistava, suosittelen ihmeessä käyttämään tällaisia kuulokkeita. Tossa on toi, mikä nää on. ATH on M20X, loistavat ja kaikki kuuluu loistavasti. Noi äänenlaatu on loistava. Näitä on niin paljon käytetty, että hapertuu noi tosta jo noin kumit tästä, mutta muuten on ihan loistavat. Niitä on niin paljon käytetty, että te ette tiedäkään, kuinka paljon mä oon näitä käyttänyt. No jatkossa, mä oon aina, kun mä leffaakin katon, niin nämä päällä. Mulla on pitkä johto, joka tulee TV:stä. Ja sitten mä kytken tän siihen plugiin. Ja sitten mulla on kuulokkeet siinä. Niin mä pahoittelen sitä, että jos oven takana on käyty lingottelemassa, kun mä en oo kuullut, kun mulla on kuulokkeet päässä. Ja mulla on tietyllä volyymilla se ääni, että mä varmasti kuulen sen kunnolla. Niin uusi otto taas. Taas tuli viestiä meikäläiselle, niin meni tää video vituiksi taas, että tää on nyt kolmas otto, mutta ei se mitään, tehdään tässä sitten semmonen, leikkataan ja katsotaan, mitä mä saan tän nyt tehtyä, niin mä pahoittelen sitä, kun ei, en niin pahoittelen sitä, kun mä en ollut siinä, kun en kuullut, kun mä katson leffaa, ja mulla on muutenkin kuulossa vähän vikaa, toinen korva on kuulee jonkun verran, ja toinen kuulee jotenkuten, niin on vähän kuulossa sanomista, niin ei oikein kuule, että jos mulla on tietyllä volyymilla on äänet, niin mä en kuule, jos oven takana minglotellaan. Siitä mä oon pahoillani siitä. Ja... tänne oli jätetty tämmönen lappukin meikäläiselle. Sanotaan, tässä lappussa luki näitä. Hei Mikael, yritimme tänään tuoda sinun lahjoituksen. Voisimmeko tuoda huomenna kello 12? Toimme sinun lahjoituksen viime joulukuussa. Jos et pääse avaamaan, voimme liputtaa lahjoituksen postiluvusta. Huomisesta, niin se kannattaa, jos olette huomenna tuossa pakettia, niin se kannattaa, jos ette kerkiä aikaisemmin, niin kello 12, niin voitte tiputtaa postilaatikosta sen, kun mä en ole silloin paikalla, kun olen silloin 12 jälkeen, vähän ennen 12 menen tonne kauppaan hakemaan niitä makkaraa, ja sitten me mennään VT:n kanssa paistaa makkaraa 12 jälkeen, lähdetään paistelemaan alapuolella huomenna makkaraa, niin en ole silloin kotona. Niin jos tulette silloin aventaa sen, niin voitte tiputtaa sen, jos se mahtuu postiluvusta, niin voitte sen tiputtaa siitä. Joo, tämmönen tapaus. Joo, ja mä jatkan tästä. Tästä sitten tätä iltaa vielä hetken ja lähden tästä nukkumaan ja tämmösen. Niin ei mulla sen kummempaa ollut, että nyt niin, tämmönen ja tota... sitten mä pistän vielä osaanottoni tässä vielä, että osaanottoni, kun kanssa kuulin, että Hannu on
on poistunut, niin osanottoni siitä, että YouTube Hannu on poistunut meidän nytten, niin otan suuret osanottoni meikäläisen puolesta, mutta ei mulla sen siihen asiaan kummempaa. Että. Joo, niin, vielä pahoittelen tuosta, että on oven taakse tultu, ja sehän mä sanoinkin tuossa, että meikäläinen tykkää kuunnella kuulokkeissa, vaikka meikäläisellä on noin, on passokajutin ja on kaksi kajutinta, mutta mä käytän kuulokkeita jatkuvasti, joka paikassa käytän näitä. Musiikin kuunteluun, videon katseluun ja kaikkiin. Mutta ei meikäläisellä muuta kuin hyvää vappua kaikille ja mä lähden tästä nukkumaan niin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.